moi taas. Tässä olisi nyt uusi tutoriaali. Mä sanon teille tän, että tää on sellainen temppu, mitä tässä pitää olla laakerit. Muuten tää ei onnistu. Ja nimi on sormisgrindi, tai grindi oikeastaan. Niin se on päivän tutoriaali ja mähän en itse oikeastaan osaa tätä, niin mä kutsuin taas tänne mun kaverin. Toivon, että hän on noussut suosioon. Ja sitten niin. Tervetuloa. Kiitos. Ja nytten niin, tämäkin on semmonen temppu niin kuin toi X-tramppa, että tähän tarvii aika paljon vauhtia. Ja niin. Ja tässäkin pitää olla tosi kärsivällinen. Mullakin kesti itse harjoitella tää joku puoli vuotta. Tää on tosi vaikea. Elikkä ekaksi niin sä voit harjoitella sitä niin, että sä osaat tää niinku V-muodoksi tai nää kepit yhdellä kädellä. Sitten sä otat tän toisen käden tähän diabolon alle ja periaatteessa vaan nykäset sieltä pois alta se narun. Ja sitten pistät sen takaisin ihan samalla tavalla. Ja sitten kun oot harjoitellut tätä vähän aikaa, niin sitten voit tehdä semmosen toisen version, että sä heität sen pullon ilmaan ja otat sen kiinni tähän. Ja sitten sä vielä teet siihen sillä, että sä heität sen tuohon narulle ja sit se niinku kiepsahtaa siitä ympäri tollain. No, tätä pitää kyllä harjoitella aika paljon, että olkaa kärsivällisiä. Ja niin, se olisi varmaan nyt aika lopetella tää video. Joo, niin aluksi sä et mä tuun tekee alkujuonnon, eikö loppujuonnon. Eli niin, tässä kaikki Julopolosta tänään, niin nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Jos tykkäsitte, tykätkää. Ei voi sanoa muuta, olkaa kärsivällisiä, bolottakaa, nähdään.